Mä oon nyt tässä heräillyt vähän aikaa. Mä ajattelin, että olisi kiva herätä aamuun silleen luonnollisesti auringonvaloon. Mä en tullut ajatelleeksi vaan yhtä asiaa. Mä nukuin siis noin sälänverhot auki. En tullut ajatelleeksi, että toi aurinko alkaa paistaa huhtikuussa jo aika aikaisin. Joten mä heräsin nyt aika aikaisin. Tai se mitään. Mutta kyllä toi auringonvalo vaan niin tuntuu hyvältä, vaikka onkin ikkunan läpi. Mutta sitten. Ja seuraavaksi me lähdetään ulos. Mä asun siis kerrostalossa, mutta kulkekaamme silti rappukäytävää pitkin sukkasilteen. Ja sen takia sukkasilteen, että mehän ei ulkona tarvita kenkiä ollenkaan. Ja kun saapuu tähän omalle pihalle, niin sitten rohkeasti vaan sukat pois jalasta. Täällä löytyi joku kasei. Söpö. Mä kävin hakeen sisältä vähän vaihtotavaraa ja nyt me mennään tekemään päivän 3. maadoitusaktiviteetti. Mä vähän haaveilen, että mä olisin käynyt heittää taloturkin, mutta täällä on kyllä vielä liian kylmä. Tiedän jo ennen kuin menen tonne veden lähelle, että ei oo kyllä tänään vielä se päivä. Täällä on ehkä vielä liian kylmä. Kuitenkin. Mutta kyllä mä aion mennä tonne kahlaamaan. Toi vesi oli ihan järkyttävän kylmä, en olisi todellakaan pystynyt mennä uimaan, mutta onneksi mä olin siitä viisas, että otin itselleni kuitenkin villasukat mukaan, koska mun jalat oli ton kahlaamisen jälkeen aivan jäässä. Mä ajattelen niin, että omasta elämästä voi tehdä maanläheisemmän ja luonnollisemman myös kaupungissa. Ei tarvi muuttaa maalle. Jos sua kiinnostaa, että miten se on mahdollista, niin tervetuloa seuraamaan. Mä näytän, miten mä mahdollistan mun luonnollisen elämän kaupungissa.